Huomenna Jussi Laita! Jussi Laita! Yeah. Yeah. Nyt me ollaan junassa. Se lähtee. Ei vii. Miks mun naama näyttää tässä noin pyörän? What the fuck? Jei jei. Niin miten Mikko kattoo? Mikko kattoo. Täällä. Se Nokia-areenalle. Nyt ollaan Tampereella. Koko Nokia. Jee, me mennään tuonne huomenna. Ai saatana. Päästiin Tampereelle. Jee! Jee, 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 jee. Vlogi, vlogi, vlogi. Jee, jee. Ja mun opettaja tuli tuolle just vastaan. Tuleppas vähän. Eihän tuleppas tyttö. Mitä teet? Sulla tuli kikkura tuolla, ei Ollin eksymismurkkaus. Vlogi, vlogi, vlogi. Ei! Etä toi? Mitä? Sä laitat sen tonne. Ei ole. Oi, oi, oi. Tulehan tyttönen, niin lähetään vähän huoneen. Me saadaan onneksi tommonen reunapaikka. Noni. Room tour. Tää lattialle mahu. TV auki. Neljän päälle. Oh yeah, baby! Ovi meni kiinni! Mä haluan netistä kasseja. Hei, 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 hei! Siis Jussi! Voisitte kaikki säädä täällä! Melkein pussel kuitenkaan! Hei! Mä nojaan tässä kato ikkunasta puhalla, niin yks vaan oota, mä otan kuvaan. Mitä auki! Älä huu! Mitä auki? Nyt me lähdetään ravintolaan, sit me mennään syömään. Vai mitä? Joo. Sitten Ollin takki. Slay. Mulla on kyllä kostee juttu, mutta mulla ei oo tota, mulla ei PC. Mitä jos mä laitan Arttukaan lopetun huomenna? Kiva kun Jari ei kuvaa ja minä sanon, että on hirveä kummutus. Se alkaa nyt, että me mennään syömään. Hesburgeria. Täällä. Joo. Ollaan Hesburgerissa Tampereella. Joo, mä sain nekin. Me päästiin nyt tänne. Meillä on meidän safkat tässä. Jää, paloja. Hei Olli, nyt pois sieltä. Me ollaan puhuttu tästä aiemminkin. Tää on Arttu Lindemanin lapsi. Nyt pitää mennä vähän shoppailemaan. Voitko? Jos mulla löytyy mitä huomioon. Vedäpä tosta. Kauppashoppailut. Ai että. Joku soittaa, kuitenkin sun äiti. Me peidataan Saraa ja me nähdään huomenna. Me nähdään huomenna. Jaa, yeah. Hyvästi. Voi, koita nyt hyvästi. Mitä nää möngerrät siinä? Tai kunnon pärinät tuolla huoneessa. Sitten mennään. Ja. No mennään, mennään. Ja nyt me mennään käymään Nokia-areenan pihassa läpällä. Kiitos. Siis tänne tuli taas jotain tuttuja. Vlogi, vlogi, vlogi. Ikävä ei. Vlogi, vlogi. Ei, ei, ei. Nyt venataan, että Mia menee kotiin. Hei, hei Mia, painu kotiin. Sitten mennään. No mennään, mennään. Mennään, mennään. Keikalla mä menen sinne viikko aikaisemmin, jos meillä on numero. Et varmaan tänne sitten huomenna. Ei, ei, ei. Voittamaton, sinäkin oot, jos tahdot niin. Mä en ole ikinä kattonut sitä sarjaa. Mitä täällä tapahtuu? Otti just TikTokki täällä. Mutta...
Onko Santeri täällä? Missä on se risti? Oh my god. Welcome to the house. Kenen laukku tossa? Mun. Oh my god, joku pölli, Even. Hei bro, stop, älä pölli, Even laukku. Vittu bro, älä vittu pölli, Even laukku, vittu bro. Mitä liittyä? Vaihdu. Hei, mä rakastan sua. Ses. Ei olla vihasuhteessa. Lope! Hei, nyt poika vittu siitä. Jumalauta. Me ollaan taas menossa huoneeseen. Tule nyt nopeampaa. Ei me päästykään hissiin. Kuinka monesti me kävelemme tää käytävää vielä? Kello on 10. Olli. Niin. Mä pidin just joku vajaa 2 tuntia TikTok-liveä, ja sit Janitan piti tulla tänne huoneeseen. Kello on jo yli 12, ja Janitahan ei näy. Tukaa siinä Santeri koppela. Oko? Okay. Millä? Mitä tulla? Mitä? Vähän kun mä nukun hyvin tänä yönä. Vedäpä tosta. Ei helvet. En mä voi vittää tän näköisenä. Kello on 2 yöllä. Pitäis alkaa nukkua. Däkkärääkärääkärää. Ei. Däkkärääkärääkärää. Däkkärääkärääkärää. Oikeesti. Mulla on siis... Mulla on maailman edustavimpi. Däkkärääkärääkärää. Däkkärääkärääkärää. Oli hepokatti maantiellä poikittajalla jäljellä. Mistä sä sijoit? Oikeesti tää 1. päivä nyt on tässä, kun 2. päivä on siis legit alkanut kellon mukaan. Huomenta Suomi. Däkkärääkärääkärää. Däkkärääkärääkärää. Kello on 8, mä en lähde sitä vieläkään. Siis aamu alkaa valmisruualla ja resipullilla. Käydä. Mä en lähde vieläkään ääntä. Mitä tää on? Mä en ole ollut keikalla ja mulla ei lähde ääntä. Poliisi! Mulla ei lähde ääntä! Siis tänne tuli lisää porukaa. Pysytkö sä vallan Nokia-areenalle? Mä en usko, et kukaan tunt. Mä meikkasin. Mä en ajatella, että se ihme... Mitä on? Oh my god! Tässä mun hieno make-up studio. Mun piti vetää teetä tämän mun äänen takia. Hashtag Ollin teet! No se nyt paremmin, joo. Joo, kyllä se mun ääni on vähän parempi kuin äsken. Kyllä. Me lähdetään jonottaa ja sitten saleen jäädytään sinne. Kun on siis legit kuumotukset. Kuku! Nyt se on sit nenää. Se on lössi! Nyt se on mun lössi. Vlogi! MP. Ai MP joo, hokka. Vlogi! Jussi! Muistu kaikki saadatta! Jussi! Yeah. Niin mä koste on ollut. Hei, come on! Vittu! Mulla on ihan jäässä, pakko lämmitellä täällä kaupassa taas. Erikoista. Vittu mä saan. Kello, heippa! Kello! Paljon kelloa liikaa, paljon se oli. 14.30. Puoli tuntia. Ääni kestää vielä. Me mennään oikeesti Himos Metal -festareille. Tää on siis Himos Metal -festari. 20 metriä. Ovet auki! Katsotaan, mä join! Ja Maria muut jäi. No. Ne tulee meidän muut. Yeah. Kävellään, ei etuilla!
Anna, sua kuva. Hä? Santeri, missä? Tuolla. Missä on Snateri? Santeri! Tässä on fiilikset ai, jatkojen mit, jälkeen. Kyllä. Kyllä fiilikset jatkojen jälkeen. Ihan paska olla. Pinja, fiilikset jatkojen jälkeen. Mulla on vaikka viisi. Mitä? Ja niitä kiitää. On hyvät fiilikset. Alkoholin vaikutus loppuu. Mä oon selvin päin, mutta huolestuttaa. Täällä on kylmää. Täällä on kylmää. Nyt takas hotellille ja sitten me mennään Mäkkäriin. Mia, tule tänne. Täällä on kattila. Äijät! Me joudutaan lähteä nyt saman tien, koska meidän pitää ostaa ruokaa. Eikö siinä muussa? Siinä. Ei siellä oikeudessa muuten päästä. Proviisissa. Siis täällä Mäkkärissä tulee ihan sikakuuma. Natakin joutui lähteä. No niin, nyt on ruuat. Ruuat kasassa. Paitsi Eve, joka ei kanna mitään. Senkin laiska! Tossa on Eve tänä yönä. Lirpsi tää pöyvää. Yksi vaan mäyssää siellä sängyssä. Sitten me ollaan tässä silleen. Ja tuo on tuolla sängyssä silleen. Pitääks tää nyt olla sellainen, että päivä 1 on tässä? Ei, päivä 2 on tässä.
Mä ostin muuten, ei kun, no en mä, periaatteessa mä ostin tämän, mutta periaatteessa en. Nokia Areenalta ei lähtenyt PC-merchiin, vaan koste-merchiin. Däkkäädä, käädä, käädä. Miks? Ja mitä sun tuli? Miks mä oon tässä? Däkkäädä, käädä, käädä. Hei nyt oikeesti, Eve, sinä on saatana tykkö. Sinä on senkin saatana. Mitä herätystä? Mä luulin, että sä oot rakemassa meille, että nyt vittu sä oot hiljaa. Miten sä haluat muumioitua? Ei jumalauta. Vittu Maria on vaikka saa paperia, kun se muumioituu tuossa. Siinä on vittu vessapaperijätkiä. Mä ostin sille vittu vessapaperia. Vittu kepakko siinä kesken. Sä et jo Minecraft illa kerilta. Ei vittu. Pimeys iske taloon. Näihin kuvia tunnelmiin. Täkkäädä. No en mäkään. Ei, en mäkään sanokaan. Tässä on hyvä aamupala, mutta ei toi. Olli lähti ja nyt Mia poistuu meidän keskuudesta. Äijäkin pitää. Hyvästi. Hyvästi, Mia. Provinssissa viimeistään. Siis mä näytän ihan Kostefanilta, kun mulla on toi saakelin Plektra ja sitten mulla on tää paita. Sitten mulla on kaikki loppuu aina tatska. Mistä et silleen, onko yes, fat girl? Siis, niinku kuinka monessa... Vitsi, tää mun ääni oikeesti. Kiva, kun kassi vaan menee it. Vuosisadan edustalimmassa. Kyllä mä häijän sitä. Ei me siitä mennä. Oh shit, man. Ja se olisi muuta kuin sitten... Jyväskylän kohta. Täkkää. Mä oon sille mata. Nyt meidän tiet erkanee. Äijä lähtee Kuopioon. Hyvästi. Hyvästi. Muha. Jyväskylän selvitty. Ja tää löytyi täältä. Äijä joutuu spavnaamaan. Ja sit mä vedän tällä paniiniin kylmiltä. Hyvästi. Räkkä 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 räkkä. Kiitos!